MM-sarjan päätös osakilpailua Quebeciin Kanadaan. Maailmanmestaruus ratkeaa ja samalla selviää, saadaanko kauden ensimmäinen suomalainen osakilpailu voittaja. Kisaa selostaa Riku Salminen ja asiantuntijanaan Matias Schantz. Tervetuloa Alamäkin luistelun MM-sarjan viides ja viimeinen osakilpailu. Se käydään täällä Quebec Cityn vanhan kaupungin keskustassa ja tosiaan MM-sarja huipentuu maailmanmestaruudesta kamppaillaan ja peli on vielä täysin auki. Cameron Naas, Kyle Crocsall lähinnä taistelevat maailmanmestaruudesta ja suomalaisia on myös tänään paljon mukana ja Arttu Pihlainen muun muassa on kovassa tikissä, joten suomalaisittain vahvaa panosta on odotettavissa. Paavo Klintrup, Miikka Joukkimainen, Lari Joutsenlahti myös tänä iltana Quebecin jäärännissä. Tässä nähdään tämä maailmanmestaruustilanne ja se on Kimu Rantti tuon kärjen osalta. Cameron Naas siis johtaja. Siinä on hieman reilut 300 pistettä Kyle Crocsall perässä ja sitten vajaat 400 pistettä on Derek Wedge hänen kintereillään, joten tänään ratkaistaan maailmanmestaruus ja tässä muun muassa Cameron Naas tällä hetkellä paalupaikassa kiinni. Ja sitten päästään jännittämään suomalaisittain puolivälierää paikoista. Tässä erässä on kaksi suomalaista. Arttu Pihlainen, aikalaskujen kakkonen, ja siellä sitten Lari Joutsenlahti antamassa sitten oman panoksensa mukaan. Ja sanotaan, että hyvät mahdollisuudet ovat suomalaisilla tästä mennä jatkoon. Andrei Lavrov Venäjältä ja sitten Brent Lohr tässä suomalaisten kiistakumppaneena. Pihlainen, jolla on ollut vähän erilainen kausi kuin takavuosina, ottaisina kuitenkin tällä kertaa hyvän lähdön, ja hän on tällä kertaa sitten tässä kisassa ihan täysiä mukana. Pihlainen johtaa tällä hetkellä, Joutsenlahti on tässä vaiheessa kolmantena, ja Pihlainen on ottamassa sitä tuttua, mitä hän monta kertaa täällä Quebecissa on tehnyt, eli vahvalla lähdöllä karkuun ja taistelemaan aina niistä kärkisijoista. Lavrov tällä hetkellä kakkosena, Joutsenlahti sinne vähän tarkkailuasemissa. Pitäisi vaan päästä, mutta hyviä ohituspaikkojahan tässä radalla on vielä, kun mietitään Joutsenlahdenkin jatkomahdollisuuksia. Pihlainen johtaa, varmasti koko kolmikko ottaa tämän kohdan ja sitten tullaan korkkiruuviin. Ja tässä olisi ehkä sitten se ohitusmahdollisuus Larilla, mutta sitä nyt ei ehkä sitten valitettavasti tule. Vähän luistelu vielä Lari siihen, kun vielä ehtii tulla. Maali suorallakin on nähty. Nyt täytyy, no ei paikalta näyttää, mutta ehkä siellä tulee vielä venytys. Ai, siinä menee sitten Joutsenlahti ja nyt mennään kyllä maalikamera kuviin. Ei tainnut riittää. Ei tainnut riittää. Joutsenlahti tuli vähän niin kuin pää eilä sieltä ja luistimestahan tämän totta kai otetaan, niin katsotaan nyt kuitenkin varmasti tätäkin videolta sitten katsotaan, mutta Pihlainen menee joka tapauksessa puolivälieriin. Vahva väkevä lasku Pihlaiselta, niin kuin Quebecissä yleensä on totuttu näkemään. Rutiinilla meni. Rutiinilla mentiin ja 4 kertaa Pihlainen on Quebecissä voittanut ja hyvännäköistä lasku on myös nyt. Tosiaan Joutsenlahdelta hieno loppukiri kyllä, mutta nyt täytyy katsoa riittääkö se. Tässä tulee vielä Joutsenlahden viimeinen paikka. Kaatuu ikävästi. Siinä menee. Kyllä. Että jos se ei olisi kaatunut, niin ohi. Kyllä, nimenomaan. Lavrov kuittaa, no kyllä tässä nähdään, eli Lavrovin luistimet ylittää maaliviivan ennen kuin Joutsenlahden luistimet, joten Lavrov tästä jatkoon yhdessä Pihlaisen kanssa ja näin Lari Joutsenlahden taivaalla sitten Quebecissä päättyy valitettavasti, mutta hymy, sehän siellä paistaa joka tapauksessa. Siinä meni kansainväliselle lehdistölle myös kommentit tuoreena. Arttu Pihlainen, oho, kameramieheltä putosi kamera jäähän, toivottavasti ei mennyt rikki, mutta joka tapauksessa Arttu Pihlainen ja Andrei Lavrov jatkoa. Joo, olin kyllä odottanut, että Lari tuosta olisi mennyt jatkoon, mutta lähellä oli ja ehkä vähän lohduttaa se, että pojat sai hopeeta eilen joukkuekilpailussa. Niin ja Joutsenlahti oli siellä aika hyvässä tikissä. Ja hän oli todella kovassa tikissä. Sai hyvää itseluottamusta tähän kilpailuun, mutta nyt ei valitettavasti riittänyt. No, lisää suomalaisväriä on sitten seuraavassa erässä. Paavo Klintrup MM-sarjassa 8. Hyvää menoa ollut koko tämän kauden. Viime kisassa tosin sattui se pieni lipsahdus, mutta nyt on sitten paikka kuitata tuo pettymys ja me ottaa tästä sitten jatkopaikkoja. Klintrupin ohella siellä on Kyle Crocsall, joka taistelee tästä maailman mestaruudesta ja tiukkaa on tuo ensimmäisen mutkaan tuleminen. Klintrup jää tällä hetkellä 4. mutta totta kai peli ei ole vielä ollenkaan menetetty. Pari kertaa tökkäsi jo luistiin tuossa Bergesonin kanssa yhteen Paavolla ja hän ei oikein saanut siinä potkua. Eli Kyle Crocsall johtaa, siinä menee sitten tsekki Mikael Urpan nurin ja Klintrup tulee sinne taistelemaan kakkospaikasta. Tämä käy sitten kuumana. Crocsall kyllä tuntuu karkaavamman Andrew Bergeson ja
Mikael Urban ovat nyt sitten ne liipasemella olevat kaverit, jonka Klintrupin kyllä pitäisi ehdottomasti ohittaa tässä vaiheessa, että puolivälieräpaikka tulisi Suomeen. Roksal on karannut. Klintrupilta vaaditaan nyt sitten hyvänä luistelina ehkä tämän korkkiruuvin jälkeen vielä tuonne maalisuoralle riittää sitten sitä sähinää, mutta mitä käyt korkkiruuvissa? Klintrup jää valitettavasti sinne neljänneksi ja pussiin tavallaan ja ei riitä tällä kertaa. Roksal menee jatkoon, kuten myös Mikael Urban ja Paavo Klintrup valitettavasti jää neljänneksi tässä erässä. Klintrupin urakka päättyy siihen ja aika romuna mies kuulema on, että ei ole. Vähän Losannessa tuli sen verran osumaan, että... Joo, hän sai Sveitsissä aika kovat tällit ja ei oikein paikat palautunut siitä, että oli ollut eilen kyllä kuulemma aika tuskallista laskua. Mutta, ei mitään. Paavo Klintrup tosiaan kausia lähti mainiosti liikkeelle, sen jälkeen on ollut vähän laskusuuntaa, mutta ensi kaudella sitten... Viimeistä rundia viedään tässä vaiheessa Miikka Joukkimainen MM-sarjan kutonen ja nyt on Miikallakin hyviä saumoja sitten kohentaa tätä omaa MM-sarjan sijoitustaan. Miikka Joukkimainen oli aikalaskujen 11, mutta kovia ukkoja on rinnalla kuten Sveitsin Kim Müller, joka on ollut myös erinomainen tällä kaudella toiseksi paras sveitsiläinen heti Derek Wetsin jälkeen. Ja sitten siellä on myös Lukas Kolts ja Louis-Philippe Dumoulin Joukkimaisen kanssa. Ja sitten lähtee Joukkimainen, saa kohtalaisen hyvän lähdön sinisessä olkanauhassaan, tulee kärjessä tähän ensimmäiseen mutkaan ja pääsee painamaan tuonne suoralle ykkösenä. Joo, hän pääsi erittäin hyvin luistelemaan tuohon mutkaan, että pääsi ottaa vähän etumatkaa muista. Joukkimainenkin on parantanut kyllä, kun espoolainen sika juoksuaan koko kauden ajan ja tavallaan suoritukset on vaan mennyt parempaa ja parempaa. Joo, kyllä. Ja Sveitsin Kim Müller kaatui tuossa. Kyllä. Joka oli kyllä ennakkosuosikki tähän. Joukkimainen johtaa. Turvallinen johto tällä hetkellä. Totta kai loppuhypyt pitää ottaa varovaisesti, niin kuin Joukkimainen ottaakin. Louis-Philippe Dumoulin on siinä heti niskassa hengittämässä ja sitten Tšekin Lukas Kolts. Hyvin mutta... Miikka pitää sisämutkan tuossa, missä on vielä aika suhteellisen tuoreen jää. Joukkimainen tulee maalisuoralle ykkösenä ja ottaa tästä jatkopaikan. Vuoren varmasti viimeinen hyppy vielä varovasti. Kyllä näin Joukkimainen ottaa jatkopaikan ja Louis-Philippe Dumoulin on sitten toisena jatkopaikkaan. Ja nämä herrat sitten saavat halailla puolivälierää paikkojen johdosta. Siellä Kim Müllerillä paketti hajosi tässä vaiheessa. Kyllä, siellä mentiin siellä turvalleen. Haukkas vähän luistin kiinni. Että niin kuin tuossa sanottiin, että jää on aika huono, niin noille ei oikein voi mitään. Näin, joo, kyllä siinäkin. Kun kärki tökkää, niin ei sille mitään voi. Ja näiden piruettien jälkeen niin se on vaikea enää sitten kirje kiinni, jos ei virheitä muut tee. Joka tapauksessa tärkeintä, että Miikka Joukkimainen menee puolivälieriin. Eli siellä on sitten Arttu Pihlainen ja Miikka Joukkimainen puolivälierissä edustamassa vielä suomalaisvärejä tässä Kepekin kilpailussa. Ja Joukkimaisella hyvä sauma myös parantaa asemia tuossa MM-sarjan tasaisessa taistelussa. 16 luistelija on jäljellä ja tästä sitten ensimmäiset neljä miestä uunista ulos. Kaksi pääsee sitten välieriin. Scott Kroksal siellä myös, kuten Marco Dallaco, Daniel Kuolle ja Jim DePauli. Kovia ukkoja. Täytyy sanoa, että kun tätä kautta katsoo, niin kärkihän on tasainen kuin mikä. Ja taso on laajentunut lajissa. Ja Scott Kroksal myös, Marco Dallaco tässä ne ykkössuosikit, mutta ei se mikään ihme olisi, jos Daniel Kuola tai Jim DePaulikin tästä sitten jatkopaikkaan, välieräpaikkaan kampeaisi. Joo, kyllä tästä tulee tiukka erä tästäkin. Scott Kroksal, joka on ollut kyllä vahva, varsinkin näissä lähdöissään ja aikalaskuissa. Ykköshihamerkki kertoo, että hän oli siinäkin nopein ollut vahva koko viikon lopun ja ehkä yksi sellainen jokerikortti tähän voittokamppailuun. Tässäkin erässä nappasi kärkipaikan. Siellä tulee sitten Jim DePauli ja Marco Dallaco taistelevat tällä hetkellä tästä kakkospaikasta. Kroksal on karannut ja siellä taisi sitten Daniel Kuolla jotain tapahtua, kaatua JNE, mutta hän on tässä vaiheessa ulkona pelistä. Joo, Kuolla taas kaatui ensimmäisessä mutkassa. Marco Dallaco tulee vauhdilla tähän yppyyn ja ottaa sen kakkospaikan.
sitten tullaan tähän. No niin, ja siellä mennään sitten nurin saman tien, joten kuolla ehkä vähän riskillä tuli, mutta luistin petti sitten tässä korkkiruuvissa. Scott Broxall menee ykkösenä maaliin, ja siellä sitten hetkinen, luistele nyt ihmeessä, sillä tulee kaverit takaa. Siinä meinasi Jim DePauli vähän vetää selkää pystyyn väärässä paikassa, ja aika ison homman joutuu vielä tässä maaliviivalla tekemään. Kyllä. Siinä meinasi käydä köpelösti Jim DePaulille, mutta kyllähän jatkoa siitä meni. Joo, onneksi sattui katsomaan taakse ja vielä oikealta puolelta olan yli, että näki, että kaverit tulee aika vauhilla ja vielä vähän tuli intoa sen verran, että jatkopaikka kuitenkin tuli. Scott Croxall ja Jim DePauli tästä puolivälierästä jatkoon eli välieriin ja taistelemaan sitten seuraavassa vaiheessa finaalipaikasta. Scott Croxallin meno on kyllä väkivahvaa ja näyttävää alusta loppuun asti. Joo, on kyllä hieno katto. Hänellä on todella tasaiset kyllä noin laskut. Siitä erikoinen kaveri, että monen monituista kertaa, 8-9 kertaa ollut finaalissa, eli neljän parhaan joukossa, mutta yhtään voittoa ei ole vielä tullut. Kakkos, kolmosen, nelostiloja löytyy kyllä vaikka muille jakaa, mutta voitto puuttuu. Joo, hänelläkin on ollut finaalissa monesti silleen, että pieni jännitys taitaa iskeä siellä. Että on tullut paras lähteä ja niin tyhmiä virheitä, mutta hänkin on nyt vuosien varrella varmaan vähän oppinut. You know, I really like the races where I'm not in front, where I can catch the people. And it was so a good race with Jim. I overtook him. Ja tässä sitten kuultiin vähän Marko Dallaakon kommentteja ainakin osittain. Dallaako tosiaan, joka MM-sarjassa oli neljäntenä ainakin vielä tässä vaiheessa, on nyt myös ulkona pelistä. Eli Cameron Naas MM-sarjan kärki on pihalla ja Marko Dallaako MM-sarjan nelonen on pihalla, joten siellä on muun muassa Miikka Jouhkimaisella, joka on MM-sarjan kutonen, hyviä mahdollisuuksia sitten kirje vähän tuonne kärkipaikoille, kun sitten seuraava puolivälierä on valmiina lähtemään. Siellä on Derek Wetsch, totta kai yksi suurista voittajasuosikeista. Landgraafissa hän otti uran ensimmäisen voiton ja nyt haetaan sitten sitä toista. Totta kai tästä haetaan ensin välieräpaikkaa. Siellä myös ranskalainen kettupaitainen kaveri Tristanen Dugerdil ja John Fischer sekä Martin Niefnecker. Ja John Fischer on tämä Metsurin kuteessa vetävä hauska sälli, joka on tällä hetkellä kolmantena. Derek Wetsch ja Niefnecker pitävät kärkipaikkoja hallussa. Niefnecker, joka on yllättävän vahva kyllä ollut, täytyy sanoa, että kaikissa erissä, mitä hän on luistellut. Kuitenkin kausi on ollut aika vaihteleva, mutta nyt hyvää meininkiä Quebecissä. Niefnecker, Wedge ja John Fischer tässä vaiheessa kolmantena. Mutta homma nyt menee. John Fischer. Kyllä. Liukas luikku sieltä vaan kampea itsensä tähän kärkitaisteluun ja kovaa taistelua käydään, mutta mikä on sitten se tilanne, kun tullaan tähän maali suoralle. Niefnecker, Wetsch, mutta John Fischer kyllä on hyvä luistelija ja osaa uida oikeisiin rakoihin, oikeisiin paikkoihin, mutta riittääkö? Ei riitä. Tällä kertaa Fischer on kolmas, eli Niefnecker ja Wetsch menevät tästä välieriin. Ja John Fischerin kisa se päättyy tähän vaiheeseen, kuten myös sitten tämän ranskalaisen Tristan Dugerdalin kilpailu. Tiukalle meni kyllä. Siinä oli kunnon sähinä tässä korkkiruuvissa niin kuin pitääkin ja John Fischer löi vielä vähän niin kuin nähtiin tuossa aikaisemminkin, että Fischer, joka oli tuossa radan alkuvaiheella, on ehkä vähän vaikeuksissa, mutta lopussa kyllä aika hyvä sitten, mutta ei tällä kertaa ei riittänyt. Siinä menee Niefnecker ja Wetsch vähän ottaa yhden. Reppu selkään. Joo, ja sen takia varmaan Wetsch oli tässä vähän ongelmissa. Joutui vähän huonolle linjalle tähän, mutta aika hyvällä forcella tuli sitten sieltä, että ei päästänyt John Fischeria kuitenkaan. Joo, sieltä. Fischer vähän pienempänä jää siihen väliin ja isot pojat kiilaa eteen. Eli tässä on sitten välierä kaksikko. Sitten seuraava puolivälierä, Arttu Pihlainen siellä sitten taistelemassa välieräpaikoista. Andrei Lavrov, Kyle Croxall, Pihlaisen vanha kilpakumppani. Vähän isommistakin piireistä silloin, kun Pihlainenkin tosissaan maailmanmestaruuksista taisteli. Ja Mikael Urpan sitten neljäs sälli tässä vaiheessa. Pihlainen ottaa loistavan lähdön, kuten asiaan kuuluu. Ensimmäisenä tähän ensimmäiseen mutkaan, ja Kyle Croxall sitten heti peräpuskurissa kiinni haastamassa. Mutta Pihlainen ottaa varmasti ja
repii sitä eroa heti muihin. Ja onhan se hieno vielä kerran nähdä. Tosiaan nyt puhutaan Arttu Pihlaisen viimeisestä kilpailusta ja nähdä sitä samaa Pihlaista, mitä on nähty viime vuosina. Samanlaista raivoa ja aggressiivisuutta tässä laskussa on kuin silloin, kun taistettiin ihan tosissaan maailmanmestaruuksista. Ja nyt kun viimeistä kisaa viedään Pihlaisen osalta, niin olisihan se hieno päättää sitten finaalipaikkaan ja sinne jopa voittoon. Pihlaisellakin pientä ongelmaa ja tilannetta päällä, mutta hienosti hyvin, tullaan korkkiruusi. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että tässä vaiheessa joka ukolla on kyllä jalat ihan hapoilla ja Pihlainen sen tuossa haastattelussa aikaisemminkin jo sanoi. No, se ei enää haittaa, jatkopaikka on selvä. Pihlainen ottaa välierää paikan ja Kyle Kroksal venyttää sitten kakkosena maaliin, vaikka sillä tuli aika kovaa painetta Mikael Urbanilta myös takaa, mutta Kyle Kroksal, joka taistelee maailmanmestaruudesta yhdessä Derek Wedgin kanssa, ottaa tästä sitten välierää paikan yhdessä Arttu Pihlaisen kanssa. Näyttävää laskua Pihlaiselta, ei voi muuta sanoa. Kyllä, tuttuu tapaa Kroksal B saa siinä Artun perässä. Mikael Urban tosiaan pitkästä aikaa ihan puolivälierissäkin mukana. Ja tällä kertaa se ei sitten riittänyt välierin asti, mutta Pihlainen Kroksal välieriin. Ja nyt kannattaa pitää sitten hauskaa ja nauttia loppuun asti. Nimittäin tässä voi tulla sitten lisää suomalaisia välierävaiheeseen. Miikka Joukkimainen. Oliko niin, että korkean paikan leiriltä suoraan tulleena Kepekin kilpailuun? No suurin piirtein, joo. Hän on reenannut kyllä todella kovaa tuossa. Alppimajassa on vietetty aikaa ja nyt sitten toivottavasti se kantaa tulosta. Adam Horst, kanadalainen kotiyleisön suosikkeja, kuten myös Louis-Philippe Dumoulin, kanadalainen tässä. Ja Andreas Rykke sitten kokenut sveitsiläinen neljäntenä. Ja Joukkimainen varma lähtö sieltä ensimmäisenä tähän ensimmäiseen mutkaan. Ja myös Joukkimaisella nämä lähdöt Pihlaisen ja Scott Kroksalin tapaan ovat olleet kyllä järjestään erittäin vahvoja. Joo, ja kyllä ne on todella tärkeät kyllä nähty tässä näin, että jos saa pienen kaulan siihen ekaan mutkaan, ettei olekaan osu viereisiin kavereihin. Näyttävästi säästää tulee voimia kyllä. Joukkimainen on kärjessä, Adam Horst kakkosena ja Andreas Rykke kolmantena. Louis-Philippe Dumoulin heitti siellä jo sellaiset piruutit, että hän ei enää voittokamppailuun tule mukaan. Joukkimainen ottaa hyvin tämän mutken ja sitten tullaan korkkiruviin, missä tämä jää on kyllä jo aika heikossa hapessa, mutta Joukkimainen osaa ottaa sen hienosti ja tulee tänne maali suoralle ykkösenä ja polkee tästä varmasti kyllä jatkopaikan ja välieräpaikan. Ja se on hienoa, kaksi suomalaista välierissä ja finaalipaikasta taistelemassa. Kyllä, Joukkimainen menee jatkoon, kuten menee myös Adam Horst. Kaksi suomalaista kahdeksan joukossa. Rutiinilla mentiin. Patinoitunut runomies Miikka Joukkimainen, Serenan ratamestari. Vähän niin kuin oma rata Espoossa, missä pystyy kyllä harjoittelemaan ja pitämään kuntoa yllä. Ja täytyy sanoa, että Joukkimaisella nimenomaan kyllä tulokset ovat parantuneet sieltä kauden alusta. Jos mietitään viittä osakilpailua, niin joka kisaan on pystynyt pykälän ottamaan paremmaksi. Ja pari viikkoa sitten Losannessa Joukkimainen oli jo finaalissa ja oli kiinni kolmannessa paikassa, mutta sitten lipsahti sen verran viimeisessä nypyssä, että valitettavasti hän jäi neljänneksi. Nyt sitten vähän yleisöä mukaan. Sitten myös naiset kisaavat Quebecissä ja mukana on myös Salla Kyhälä. Kerran aiemmin Quebecissa naisten mestaruuden napannut suomalainen ja aika moinen kanadalaisrintama on. Nimittäin kahdeksan naista on jäljellä ja Salla Kyhälä on ainoa ei-kanadalainen urheilija. Ja saa nähdä, miten Salla sitten tässä naisten kilpailussa pärjää. Tosiaan Salla Kyhälähän tunnetaan ehkä paremmin Ringette piireistä. Ringeten kolminkertainen maailmanmestari ja monta kertaa on valittu myös parhaaksi. Ja Kyhälähän sieltä tulee hyvällä tämmöisellä kropaan käytöllä ja keilaa kaikki muut siinä ensimmäisessä mutkassa nurin ja ottaa kärkipaikan. Jalat on kyllä makaronia. Ai jai, Kyhälällä tässä vaiheessa siinä vei sen verran voimia tuo alku ryskäys, että Kyhälälläkin vähän reisistä papu loppuu, mutta tällä hetkellä toisena ja varmaa laskua on Kyhälältä tässä vaiheessa. Ja siellä on muun muassa Fanny DeForges, tämä kanadalainen, joka nyt sitten tuuppaa Kyhälän sivuun.
Saksalla Kyhälä tällä hetkellä kolmantena. Ja käviköhän siinä Kyhälälle jotain tuossa lähtörytäkässä, kun lasku ei ihan siltä näytä niin kuin muilla. Ja siellä mennään kyllä nurin sitten aika monen muukin ja toimesta. Ja kyllä, Salla nousee kakkoseksi ja finaalipaikka on siis tulossa Salla Kyhälälle. Siellä on tämä Fanny de Forges on sitten ottamassa ykköspaikkaa. Kyhälä heti kakkosena. De Forgeshan voitti tuolla Niagaralla, kun tällä kaudella ensimmäisen kerran naiset kisasivat ja sen ainoa kerran toistaiseksi, eli Niagaralla, ja täällä Quebecissa naiset ovat mukana. Ja Salla Kyhälä ottaa finaalipaikan, loistavaa paikka ja loistava suoritus Kyhälältä. Paljon nähtiin kyllä väriä tässä naisten ensimmäisessä välierässä. Siinä mentiin heti lähdöstä aika railakkaasti nurin jokaisen kilpailijan osalta, mutta Kyhälä sitten omalla tyylillään ja hienolla luistelusuorituksellaan kyllä otti sitten jatkopaikan, ja Kyhälä kyllä käyttää kroppaa siinä niin kuin pitääkin, ja muut on siinä kyllä vähän pienemmät naiset on sitten vähän hätää kärsimässä. Sitten miesten ensimmäinen välierä. Nyt lähdetään tosissaan mittelemään sitten niistä finaalipaikoista. Jim de Boli, välierä mies ja sveitsiläinen, kuten myös tämä kaveri. Todellinen showmies. Showmies niin kuin pitääkin. Scott Crocsall, joka ehkä hieman vakavampana herrasmiehenä tunnetaan. Ja sitten Martin Niefnecker. Muuten Niefnecker on tämän lajin ensimmäinen virallinen maailmanmestari vuodelta 2010. Kyllä, joo. Täällähän silloin titteli voitti, mutta olisiko ollut silloin vain kaksi osakilpailua? Silloin oli vain kaksi osakilpailua. Ja Niefnecker voitti niistä toisen, ja tällä kaudella siis viisi osakilpailua. Ja tämä on niistä viimeinen. Ensimmäinen välierä on valmiina lähtemään. Scott Crocsall, Martin Niefnecker, Jim de Boli ja Derek Wedge tässä kamppailemassa. Ja Scott Crocsall ottaa kärkipaikan. Niefnecker tulee kyllä todella hyvin siellä kakkosena. Saa erittäin vahvan lähdön myös. Niefnecker on kyllä yllättänyt positiivisesti tässä vaiheessa, kun Derek Wedge on tässä vaiheessa vasta neljäntenä. Ja niin kuin ratkeaa sitten hänen osaltaan tämä peli, no ei sanota vielä mitään, koska hän on ennenkin puristanut sieltä sitten vielä viime metreillä jatkopaikkaan kiinni. Joka tapauksessa tässä vaiheessa Scott Crocsall johtaa, Niefnecker kakkonen, Jim de Boli sitten se sveitsiläinen, mutta Wedge tuli näyttävä hyppy ja kuittaa kaksi ukkoa sinne saman tien, ja korkkiruuviin tullaan sitten Scott Crocsallin toimesta, ja Wedge vetää aivan ulkokaarta, mutta silti pitää kakkosen paikka. Hän tuli niin kovalla vauhdilla siihen hyppyyn. Se on niin kuin hänen tavaramerkkinsä, hypätä ohi. Riski kannatti, ja Wedge ottaa tästä itse asiassa ykköspaikan, välierien kärki. Ja Scott Crocsall on totta kai se toinen jatkoon menijä, mutta olipa näyttävä ohitus kyllä Derek Wedgeltä. Ehkä voidaan jopa verrata siihen Mika Häkkisen ohitukseen Mihai Schumacherista Spaassa joskus takavuosina, kun Ricardo Zonta oli siinä välissä. Näyttävä ohitus. Kyllä, todella hieno, todella hieno. Scott Crocsall tässä vaiheessa kärjessä, Niefnecker ja Jim de Boli siinä heti perässä, ja Derek Wedge meinasi sitten tyriä tuossa heti alussa, mutta toivottavasti nähdään kuvissa myös se hyppy tässä näin sisäkurvista ohi molemmista. Kylmästi tulee. Kylmästi ja vahva kropaan käyttö, eikä muut pystynyt horjuttaa sieltä sisäkurvista ohi, ja moro ja sitten korkkiruuviin tultiin aika vauhdilla, että jouduttiin vetää ihan tota ulkoreunaa, mutta sielläkään muuta ei päässyt sitten haastamaan. Derek Wedge siis tästä jatkoon, ja maailmanmestaruuskamppailussa sitten paineet siirtyvät seuraavaan välierään Kyle Crocsallille. Scott Crocsall, Derek Wedge. Ei mikään yllätys, että tämä kaksikko tuulettaa finaalipaikkaa. Tässä on sitten se pettyneempi osasto tästä välierästä. Homma sen kun yltyy. Mutta se yltyy myös seuraavassa välierässä, missä nähdään sitten kaksi suomalaista. Arttu Pihlainen, Miikka Joukkimainen yhdessä Kyle Crocsallin ja Adam Horstin kanssa. Adam Horst, yksi osakilpailun voitto hänelläkin urallaan takana. Se tuli viime vuonna Ooresta. Tässä on sitten hallitseva maailmanmestari, joka myös tänä vuonna kamppailee täysin palkein maailmanmestaruudesta. Mutta nyt on hurjaa voimaa sitten rinnalla. Arttu Pihlainen,
hänen uran viimeinen kilpailu. Ja sitten Miikka Jouhkimainen, ei todellakaan uran viimeinen kilpailu. Hän on tehnyt tänä vuonna uutta tulemista ihan kunnolla rytinällä tullut eturiviin. Jouhkimainen ja Pihlainen tässä. Nyt toivotaan hyvää starttia molemmille tohon noin, ja et pääsis ykkösenä ja kakkosena mutkas tulos. Jouhkimainen Pihlainen vastaan kanadalaiskaksikko. Nyt on jännä paikka, nähdäänkö suomalaisia finaalissa. Pihlainen ja Jouhkimainen molemmat ottavat loistavan lähdön ja tullaan sitten suomalaisvoimin tähän ensimmäiseen mutkaan. Pihlainen johtaa, Jouhkimainen on kakkosena ja Kroksaal joutuu tässä vaiheessa tekemään kyllä valtavasti töitä, että pystyy sitten Jouhkimaisen ja Pihlaisen haastamaan. Sieltähän tulee vaan massalla. Massalla tullaan Jouhkimaisesta ohi, mutta vielä pitää löytyä sitten voimaa. Pihlainen johtaa, Kroksaal on kakkosena ja tämä kaksikko ottaa pikkusen eroa, mutta Jouhkimainen ottaa tuon sisemmän linjan ja ehkä saa pikkusen kurottua eroa Kroksaaliin kiinni, mutta nyt pitäisi tulla sitten sitä viimeistä kunnon haastoa. Pihlainen joka tapauksessa johtaa, Kroksaal on kakkosena, eikä nyt mitään kolarointia. Siinä sitten enää Pihlaisen osalta Jouhkimainen vielä viimeinen isku siihen, kun tullaan maali suoralle. Nyt näyttää pahalta Jouhkimaisen osalta, mutta nyt jos reisissä riittää voimaa, niin vielä pystyy iskemään. Pihlainen ottaa finaalipaikan, komea suoritus häneltä ja Kroksaal ottaa sitten myös finaalipaikan, joten Pihlainen viimeisessä kilpailussaan komeasti finaaliin, kuten asiaan kuuluu. Hän on Quebecin sankari, mestari kyllä monituista kertaa ja nyt on hieno päättää sitten uraa myös finaalilaskuun. Totta kai pettymys, että Miikka Jouhkimaisen taival jää tähän välierävaiheeseen, mutta maailmanmestaruuskamppailun kannalta on kyllä mielenkiintoista. Kyle Kroksaal, Derek Wedge. Kyllä, kyllä. Ratkee tässä viimeisessä laskussa. Kyllä. Ja tilannehan on käytännössä se, että Wedge tai Kroksaal, kumpi on ensimmäisenä maalissa? Se on, sijoitukset on ihan mitä vaan. Kumpi on ensimmäisenä maalissa voittaa maailmanmestaruuden? Ja Pihlainen tosiaan, nelinkertainen Quebecin voittaja ja jälleen kerran finaalissa. Pihlaisen kausihan on ollut aika erikoinen. Niagarallahan tuli heti ensimmäisessä kilpailussa paha kaatuminen ja siitä pientä aivotärähdystärskyä ja sen jälkeen Pihlainen ei ole kilpailuissa, näissä varsinaisissa kilpailuissa ollut mukana, mutta nyt sitten rytinällä kärkeen. Ei ole ensimmäisessäkään kilpailussa itse asiassa mukana sitten finaalipäivänä. Niin ei ollutkaan juuri tämän tärskyn jälkeen. Tämä on ensimmäinen kilpailu ja siitä on hyvä aloittaa. Ja sitten päästään jännittämään naisten finaalia. Siellä on Salla Kyhälä edustamassa suomalaisväriä. Alicia Blomberg, yksi näistä kolmesta kanadalaisista, jotka sitten Salla Kyhälän ohessa tässä laskevat. Ja tässä on sitten Fanny Desforges, joka on voittanut kaksi edellistä naisten kilpailua. Ja sitten Salla Kyhälä, suomalaisvärit hienosti edustettuna Quebecin tummenevassa illassa. Naiset kisaavat tällä kaudella toista kertaa. Kyhällä ei tulla Niagaran kauden avauksessa oikein pärjännyt, mutta nyt on finaali paikka hienosti plakkarissa ja voitosta totta kai hän pystyy taistelemaan. Kovia naisia on tosiaan rinnalla Fanny Desforges. Ehkä näistä se kaikista kovin, Dominic Thibault ja sitten Alicia Blomberg, eli kanadalaisittain aikalaskujen ykkönen, kakkonen ja kolmonen, ja Salla Kyhälä oli aikalaskuissa viides. Ei ollut tyytyväinen omaan aikalaskuunsa, sanoi, että hieman varovasti mentiin se, mutta nyt on sitten, sillä ei ole mitään väliä, finaali on edessä ja Salla Kyhälä taistelemassa voitosta ja palkintopallisijoituksesta. Kyhälän lähtö on vähän varovainen ja siinä pääsee kanadalaiskolmikko sitten karkuun ja Kyhälä siellä vähän horjahtelee. Mutta kuten on edellisissäkin naisten erissä nähty, niin tässä vaiheessa ei mitään vielä ole ratkaistu. Paljon tulee kaatumisia, paljon tulee yhteen törmäyksiä. Kyhälä nyt on tällä hetkellä neljäntenä, siellä painaa kärjessä sitten sinisessä hihanauhassaan Dominic Thibault ja Fanny Desforges on siinä heti sitten kakkosena. Kyhälä on tällä hetkellä kolmantena kiinni palkintokoroke sijasta tällä hetkellä. Siellä painoi Alicia Blomberg, taisi painua sitten maha eillä laitaa vasten ja Kyhälä on kolmantena ja nyt tämä menee erittäin jännäksi. Vielä on ratkaisun paikat, kun tullaan tähän korkkiruuviin. Tässä on monena lähtenyt vielä paketti alta. No, tällä hetkellä ei lähde. Kyhälä on siellä kyttäysasemissa. Palkintokoroken paikka on tulossa joka tapauksessa, mutta riittääkö se potku vielä sitten kakkos- tai jopa ykköspaikkaan? Kyllä se taitaa vielä kakkospaikkaa, kun jaksaisi vielä muutama polo askeleen ottaa. Riittääkö? Nyt menee kyllä, sitten maalikamera kuvaa. Joka tapauksessa
Dominic Thibault voittaa naisten kilpailun ensimmäistä kertaa urallaan. Ja nyt sitten jännitetään, onko Salla Kyhälä kakkonen vai kolmonen. Hieno taistelu joka tapauksessa. Lähtö oli heikko, mutta hieno taistelu loppuun asti. Ja sieltä vielä pystyi Kyhälä venyttämään sitten aivan maali viivalla. Vähän huono lähtö. Kävi itse vähän liian läheltä sitä sisälaitaa ja osui siihen. Ja ottakaa me jännittää sitä maalikameran kuvaa. Ja Kyhälä tosiaan vahva lasku. Lähtö oli harmittavan heikko, mutta sitten muuten kyllä vahva lasku. Siellä muut menivät nurin, tai Alicia Bloomberg lähinnä meni nurin. Ja sitä kautta Kyhälä pääsi taistelemaan tästä palkintokroke sijasta. Ja nyt sitten jännitetään, kun nähdään maalikameran kuvan, kumman luistin sieltä sitten lopulta menee. Ja kyllä se nyt... Kyllä, Salla Kyhälä ottaa tästä kakkospaikan ja... Onnittelut Sallalle. Kyllä, paras suomalaissuoritus tältä kaudelta toistaiseksi. Kyllä. Eli Salla Kyhälä ottaa palkintokroke sijan, on kakkonen, kuten oli myös viime vuonna täällä Quebecissä, joten hieno suora jatkuu Salla Kyhälän osalta. Ja tässä on sitten kilpailun voittaja Dominic Thibault. Hän kruunaa sitten kanadalaisyleisön edessä oman iltansa. Ja Fanny Desforges on sitten tämän kisan kolmas, mutta komea lasku, tasaisen varma lasku tuota lähtöä lukuun ottamalta Salla Kyhälältä ja kakkospaikka. Ja sitten saa hieroa jo pikkuhiljaa käsiä yhteen. Ilan huipennus on edessä, kauden huipennus on edessä. Arttu Pihlainen, uran viimeinen kilpailu ja se tapahtuu Quebecissä finaalissa. Ja yleisö antaa kovat suosion osoitukset tälle nelikolle. Tässä ratkaistaan myös tämän kauden maailman mestaruus Derek Wedge ja Kyle Crocsall. Kumpi on ensin maalissa, kuittaa itselleen maailman mestaruuden. Tässä Kyle Crocsall, hallitseva maailman mestari. Viimeistä viedään, Arttu Pihlainen, uran viimeinen kilpailu. One more, uran viimeinen lasku. Ja kovassa seurassa on Pihlainen. Scott Crocsall myös hakemassa sitä uran ensimmäistä voittoa. Ja sitten tässä on Mr. Derek Wedge. Maailmanmestaruuskamppailussa täysin palkein mukana. Ja kyllä on loistava, hieno kauden huipennus. Arttu Pihlainen hakemassa uran seitsemättä voittoa. Kyle Crocsall, Derek Wedge taistelevat maailmanmestaruudesta ja Scott Crocsall sitten vielä sekoittamassa mukavasti pakkaa. Kyllä, kyllä. Kyllä täällä jännittää nyt. 5 sekuntia ja tämän kauden huipennus. Se lähtee liikkeelle. Arttu Pihlainen, uran viimeinen lasku ja sieltä lähtee räjähtävästi Pihlainen painamaan. Ja ensimmäisenä totta kai siihen mutkaan tullaan. Ja Pihlainen ottaa tässä ensimmäisellä suoralla jo mukavasti eroa, niin kuin on ottanut joka muussakin erässä. Scott Crocsall on tällä hetkellä kakkosena. Sitten tämä maailmanmestaruus kaksikko taistelee omaa kilpailuaan. Pihlainen tulee vahvasti, pikkusen siinä tasapaljon horjuu, mutta Pihlainen pitää ykköspaikan. Vai tuleeko Wedge ohi? Ei tule. Siellä muut kolaraavat ja Pihlainen ottaa kärkipaikan. Eroa tulee muihin loistavasti. Hyvä Pihlainen, anna mennä vaan, paina. Ja Pihlainen on kruunaamassa uraansa kyllä näyttävästi. Pihlainen painaa yksin. Loistavaa. Ja sitten käydään tätä maailmanmestaruuskamppailua. Pihlainen tulee kuitenkin ensimmäisenä tähän korkkiruuviin. Tämä ura päättyy. Se päättyy hienosti. Se päättyy voittoon. Pihlainen tulee maali suoralle. Yleisö hakkaa käsiään yhteen. Hakkaa tuohon laitaan. Scott Crocsall on kakkosena ja Derek Wedge on tällä hetkellä kolmantena kuittaamassa maailmanmestaruutta. Pihlainen tulee kuitenkin maaliin. Ura päättyy voittoon. Ura päättyy 7. voittoon. Aivan loistava suoritus Pihlaiselta ja se kyllä hänelle maistuu. Herran Jumala, mikä viikonloppu Pihlaiselta. Ja kyllä varmaan on nyt sitten kaikki annettu. Sieltä todella hienoa, todella hienoa. Sieltä kun mennään reisistä mittaamaan maitohappoja, niin sieltä varmasti koko Etelä-Suomen meijerit. Siinä mentiin tahdolla kyllä koko lasku. Et siinä näki, että Arttu oli kyllä aivan luilla. Ja vielä viimeisen kerran se hurja tavaramerkki. Lähtö oli aivan nappisuoritus ensimmäisenä tähän mutkaan. Ja se on kyllä uskomaton, miten tuo paketti pysyy kasassa loppuun asti sitten. Että harmittavasti se Pihlaisen tavallaan kausi ja kiireet eivät ihan sitten kohdanneet, että
joutui paljon kisoja jättämään väliin ja ei pystynyt täysiä keskittymään, mutta kyllä oli loistava kauden päätös ja uran päätös Pihlaiselta. Voitto siellä alamäkiluistelun ykköspaikassa eli Quebecissä. Joo, ja nousi nyt 7 voitolla niin Jasper Felderin kanssa tasoihin kaikkien aikojen tilastoissa. Että kyllä. Kyllä mä väitän, että hän on kaikkien aikojen paras laskijakin. Kyllä, ehdottomasti Jasper Felder dominoi silloin, kun laji oli nuori ja taso oli kapeampi kuin tänä päivänä. Pihlainen on ollut se viime vuosien ehdoton ykkösnimi. Ja täytyy sanoa, että kyllä tässä varmaan yksi sellainen lajin suurnimi menee. Lajihan on totta kai nuori ja varmasti uusia ukkoja tulee vielä monta ohi, mutta ei se mitään. Mutta Wedge taitaa, tulee kolmantena siinä. Kyllä, niin ja tässä oikein hekumoidessa unohtui tämä maailmanmestaruuskamppailu ja Derek Wedge voittaa sitten maailmanmestaruuden. Aika hurja juttu sinänsä, että kaveri oikeastaan vasta viime kaudella nousi myös taistelemaan näistä ihan kärkisijoista ja huhhuh. Huikea finaali ja huikea kauden päätös. You've been here 5 times, you won 5 times. Are you sure you want to retire? Yeah, this is it's a decision. I'm not Teemu Silani. not one more year for me. You said you had no time for training. How hard was it to win today? Yeah, my legs are like spaghetti. I cannot even stand now. Thank you very much. Näin siis Arttu Pihlainen. Yhtä vuotta ei enää tule. Teemu Selänne saa pitää tämän juttunsa ihan omana juttunaan. Hieno kauden ja uran päätös kyllä Pihlaiselle. Ja todella, tässä on sitten hieno maailmanmestari Derek Wedge. Derek, you're the new world champion. Did you ever think that this could happen? Yes, I'm sure you are world champion. Oh my goodness! I can't believe I have to see it before. What you tell me here, I don't think it's possible. Tell it again. How did you manage to say so cool? You're sure world champion, it is true. Yeah! Make some noise! Huhhuh, mikä sälli. On kyllä hieno ukko ja elämän asenne on kyllä ihan nappiluokkaa. Tosiaan. Joo, hän elää kyllä täysillä joka päivä. Että meni oikeaan osoitteeseen maailmanmestaruus. Ehdottomasti. Uutta verta tuli vähän siihen. Ennen tätä kilpailua Derek Wedge oli siis kolmas, mutta nyt sitten kiilasi kaikkien muiden ohi. Arttu Pihlainen päättää uransa Quebecin voitolla. Miikka Joukkimainen on komeasti 5. ja alleviivaa tätä Joukkimaisen tasaista ja komeaa kautta. Derek Wedge siis vie maailmanmestaruuden. Sveitsiin menee ensimmäistä kertaa tämä titteli. Ja tosiaan yksi voitto siihen riitti ja muuten sitten tasainen kilpailu. Ja nyt Wedge kyllä saa ottaa sitten tämän yleisön sitten ihan kyllä loppuun asti. Showta varmasti riittää pitkälle ja myöhään yöhön. No se on varma. Jaloissa ehkä sen verran vielä riittää voimaa, että palkintokorokkeille pystyy kipuamaan. Tosiaan kolmossia tällä kertaa, muuten Kroksalin veljeksillä ei ihan hirveän korkealla suupeilissä tuo hymy vilku. Ei, kyllä pettyneitä näyttää olevan. Että Scott Kroksalilla näitä himmeämpiä palkintoja riittää kyllä varmaan mummolla vintille asti vietäväksi. Tämä kaveri on sitten kerännyt näitä ykköspalkintoja senkin edestä. Arttu Pihlainen, 7. voitto tämän lajin parissa. Uskomatonta joka kerta täällä voittanut, kun osallistunut. Kyllä. Kyllähän ihmemies on tässä lajissa. 5 kertaa Quebecissä ja 5 kertaa ykköspallilla. Huhhuh. Aika hieno Quebecin kilpailu. Arttu Pihlainen voittaa miehissä, Sallakyhällä 2. naisissa. Mutta olihan tämä odotettua. No olihan, kyllähän me lyötiin tämä jo kiveen tässä ennen kuin lähetys edes alkoi. Niin. Näin juhlii Arttu Pihlainen yhdessä maailmanmestari Derek Wedgen ja Scott Kroksalin kanssa. Alamäki luistelukausi alkaa olla enää champagnea ruiskutteluja vaille valmiita. Quebec, vanhan kaupungin keskusta.
alkaa hiipumaan. Derek Wedges voittaja. Siihen ei hirveän montaa pistettä jää kyllä Kyle Crocsalin eroa, mutta peli oli selväinen finaali. Ja Miikka Jouhkimainen tänä vuonna MM-sarjan kuudes ja Paavo Klintrup, jonka kaksi viimeistä kisaa valitettavasti olivat pettymyksiä. Hän on tänä vuonna MM-sarjan kahdeksas. Näin hienoihin suomalaistunnelmiin päätettiin siis Kanadassa. Arttu Pihlainen päätti alamäki-luisteluuransa hienoon voittoon. Pihlainen oli aika lailla ylivoimainen päivän kilpailussa. Hän oli jokaisen eränsä ykkönen ja johti finaalia alusta loppuun saakka. Pihlainen on voittanut urallaan lajin MM-tittelin ja Quebec jäi hänelle erityiseksi kisapaikaksi. Kimi Räikkönen avasi Formula 1-kauden ottamalla uransa 20. osakilpailuvoiton. Ykkössiä nostaa Räikkösen Mika Häkkisen rinnalle F1-voittojen määrässä. Williamsin Valtteri Bottas oli uransa ensimmäisessä Formula 1-kisassa 14. Myös ampumahiihdosta on tullut tänään mukavia suomalaisuutisia. Kaisa Mäkäränen onnistui hyvin ja sijoittui kolmanneksi kauden viimeisessä maailmancup-kilpailussa Venäjällä. Yhteislähtökisan voitti Tsekin Gabriela Soukalovaa. Norjan Tuura Berger oli jo aiemmin varmistanut maailmancupin kokonaiskilpailun voiton ja Kaisa Mäkäräinen oli lopputilanteessa viides. Henkisesti kyllä tarvitsin tätä sijoitusta tosi paljon. Tosi kiva, että mä oon saanut nyt ton makuun sujumaan niin hyvin, että tuo sellaista varmuutta siihen kisan aloitukseen. Ja ensi kaudeksi taas pystykin löytyisi takaisin uomiinsa. Että sille, ei voi, se on tänä vuonna ollut tällaista ja se pitää vaan hyväksyä ja koittaa löytää ne syyt siihen ja eteenpäin mennä. Tänään riittää myös kotimaisessa SM-liigassa jännitettävää. Jääkiekon pudotuspelien ensimmäisen kierroksen ratkaisuotteluita voi seurata Yle Puheen taajuudella kello 16.30 alkaen. Taas mennään. Joo, kohta joku putoaa. Onko jo kesälomasuunnitelmia? Ei vielä. Entä sitten läs? SM-liigan pudotuspelit Yle Puheessa. Kannattaa kuunnella. Yle Puhe. Suomen ainoa puheradio. Nyt studioon on sitten saatu naisenergiaa jalkapalloilijoiden muodossa. Kaksi Suomen jalkapallomaajoukkueen edustajaa, Emma Koivisto ja Eveliina Parikka. Oikein paljon tervetuloa studioon. Kiitos. Suomen naisten jalkapallomaajoukkuehan valmistautuu heinäkuussa Ruotsissa pelattavaan EM-turnaukseen ja te kaksi tiukasti kisaatte sitten edustuspaikasta tuossa joukkueessa. Miten realistista tuo paikka on saavuttaa, Eveliina? No siellähän on tosi kova kilpailu kyllä pelipaikoista ihan jokaisella osa-alueella, että kyllä saa kovaa tehdä duunia ja kehittyä vielä nämä kevään viimeiset kuukaudet ennen sitten kisoja, että joukkueeseen pääsee. Miten tuo tie kohti EM-turnausta ja miten tämä teidän tavallaan edustuspaikkakamppailu, miten se etenee? No meillä on tässä vielä, huhtikuussa on peli Slovakiaa vastaan ja siinä samassa yhteydessä on meillä leiri ja sitten meillä on vielä kesäkuussa on Ranskaa vastaan peli ja Slovakiaa vastaan peli, niin kuin Sveitsiä vastaan peli ja sitten kesäkuussa meillä on sellainen pidempi leiri, mistä lähdetään suoraan sitten kisoihin heinäkuussa. Eveliina, mitä kisapaikka sinulta vaatisi? Millaisia suorituksia? No kyllä se vaatii onnistumista sitten, että kun saa niitä näytön paikkoja, niin sitten
niissä on onnistuttava, jos haluaa sinne päästä. Entäs Emma, sinä olet ollut loukkaantuneena. Minkälaisessa tilanteessa olet tällä hetkellä, minkälaisessa kunnossa? Ehditkö kuntoutua ja antaa kunnon näytöt? No joo, mulla tuossa tammikuun alussa todettiin alaselässä rasitusmurtuma ja mä oon nyt ollut tässä 2,5 kuukautta niin kuin sivussa joukkuetreeneistä, mutta mä oon saanut jo vesijuosta ja polkea kuntopyörää ja sitten eilen mä sain luvan alkaa juosta, niin tänään olisi tarkoitus mennä ekan kerran hölkkäilemään ja sitten no 3 kuukaudessa ton kuuluisi ton selän tulla kuntoon. Evelina, minkälainen Suomen joukkue tulee olemaan? Itse olit nyt mennyt tuonne Kyproksen turnaukseen kesken turnauksen mukaan. Miltä Suomen joukkue vaikuttaa tällä hetkellä? No oikein taisteleva jengi on kyllä ja kyllä löytyy taitoa ja vahvuutta siitä, että kyllä mä uskon, että siitä tulee hyvät kisat tulee ja kyllä me totta kai taistellaan niin kuin menestyksestäkin siellä. Mitkä Emma sinun mielestäsi Suomen joukkueen parhaat aseet on, millä se taistelee? No just, että meillä on nuoria pelaajia, niin löytyy viisautta siellä kentällä, että pystytään luomaan erilaisia tilanteita, ettei pystytä lukemaan meidän ideoita jo sille etukäteen. Evelina, sinä todella menit Linda Chelströmin tilalle tuonne Kyproksen turnaukseen. Minkälaisen roolin sait siellä itsellesi ja minkälaiset mietteet muuten jäi tuosta turnauksesta? Joo, menin sinne. Mä pelasin itse Sveitsi-ottelussa lopusta vähän aikaa ja oli kyllä ihan hyvä. Itse otin kyllä kaiken irti siitä jokaisesta minuutista, minkä sain. Ja että no, en nyt tietenkään Lindaa ihan päässyt siellä korvaamaan, että ei se varmaan ole mahdollista. Että siellä on sitten hyviä hyökkäjiä muuten, että Sanna Tollo on siellä ja kyllä siitä. Niin. André Jäglerts, päävalmentaja, on sanonut, että Suomi tulee pärjäämään sillä, että se on kova kuntoisin joukkue. Onko näin? Onko jerkkua tarttunut ja millaisessa kunnossa joukkue on? No kyllä mun mielestä nyt tällä hetkellä on tosi hyvässä kunnossa. Tai tuossa helmikuun leireillä, missä mä en itse ollut mukana, mutta sieltä meidän jojo-tulokset, eli tollainen fyysisen kunnon testi, niin siinä näkyy, että oli huomattavasti parantunut joukkueen keskiarvo siinä. Että kyllä ollaan kovassa kunnossa. Italia, Tanska ja Ruotsi ovat sitten EM-kisoissa alkulohkossa vastassa. Miltä nuo vastustajat kuulostaa? No itse en ole kyllä pelannut ketään niitä maita vastaan, mutta Ruotsi tietenkin, kotikisat heillä, kova vastustaja muutenkin tasoltaan ja hyvät vastustajat, en osaa sen kummemmin kyllä arvioida, että minkälaisia, mutta ihan varmasti tulee kovat pelit vastaan. Suomi on pärjännyt mukavasti. Emma, mitä odotat Suomelta kisoissa? No kyllä, mä lähden menestystä odottamaan, mutta meillä on nyt vielä nuori joukkue, niin että se on varmaan parhaimmillaan vasta sitten muutaman vuoden päästä pelattavissa MM-kisoissa tai olympialaisissa. Kiitokset ja onnea kisapaikan metsästykseen ja tietysti jo viikon päästä alkavaan naisten SM-liigaa. Molemmat olette siinä PK35 ja FC Hongan riveissä. Onnea myös alkavalle liigakaudelle. Kiitos. Ampumahiihdon maailmancup-kausi on yhtä kisaa vaille valmis. Miesten 15 kilometrin yhteislähtökisaa selostaa seuraavaksi Pertti Tapola ja asiantuntijana on Jarmo Punkkinen.